aamulla 4 aikaa läksin rannasta. Läksin soutelemaan aina tuonne pitkin oikean puolesta rantaa vastatuuleen. Silloin tuuli aika reippaasti jo. Ja sitten minä etsin Jörkoppenia ensin, mutta sitä en löytänyt. Se jotenkin vei minut ohitteen siitä. Ja sitten minä aikani sousin ja sitten tulin tänne, kun arvelin, että se on nyt jo niin pitkälle, että pääsen tänne toiselle rannalle tuulen mukana. Ja se onnistuikin sitten se. Ja sitten kun mä pääsin kiinni tähän toiseen rantaan, niin sitten mä sitä pitkin tulin tuohon niemenkärkeen asti. Välillä minä ongin siinä aina. Ja sitten mä rupesin etsimään pientä luotoa, mikä oli missä mä viimeksi oli, minne mä tuon poijun laiton. Siinä minä olin sitten jo vähän pitempään huilasin, kun mä olin aika kauan jouduin sitä etsimään. Siinä meni varmaan monta tuntia, kun mä pyörin siinä lahdella ja etsin sitä. Sillä kertaa taas oli niin paljon tyyntä, että ei kuulunut tuo rannan ääni. Tuo loiske, niin kuin se loiskuttaa hiukan tuohon rantaan aina. Niin. Mutta ei se kovin kauaksi näissä voi kuuluakaan tuo. Sitten soutaessaan se ei kuulu oikeastaan, se täytyy aina pysähtyä ja kuunnella. Onko teillä kello täällä merellä? Ei ole. Te olette ollut nyt 14 tuntia yhtä mittaa. Miten te laskette ajan? Taalin tehtaan pilli huuti siinä puolen päivän aikaa, sen minä kuulin, mutta iltahuutoa en ole kuullut. Miten se lienee ohi mennyt? Onko tuuli sellainen, että se ei tuonut tänne sitä? Ja siinä se sitten on mennyt. Onko teillä täällä ruokaa ja juomaa mukana? Ei ole. En minä sitä käytä koskaan mukana evästä. Jos on 14 tuntiakin yhtä soittoa syömättä tai juomatta, niin eikö se ole aika vaikeaa jo? No ei täällä. Kyllä täällä menee aika niin nopeasti, ettei sitä huomaakaan sitä ajankulua. Ei se yhtään käy pitkäksi. Ei nälätä eikä janota. Nyt tänään ei ole paistanut edes aurinko sillä tavalla, että olisi saanut aurinko voitettua. On ollut vähän niin kuin kylmän puolella. Takki piti olla hyvin kiinni, ettei päässyt lämpö hukkaan. Miten suunnistus teillä toimii? Miten tiedätte, mihin päin mennään? No se on aina ihan sattuman varassa, minne toikin sitten ihan vahingossa löytyi sitten tuo luoto lopulta tuolla. Miten tiedätte, missä on kotiranta? No kompassista minä sen katson aina siitä, että missä päin on. Kun minä tiedän tuosta, mistä lähtee, tuosta niemenkärjestä, niin se on aina pohjoisiin päin sitten. Niin sinne on kotipuoli, sinne on kotimeno. Minkälainen se kompassi on? Jaa, se on tässä. Se on tässä vaan tällainen pieni. Missä päin on nyt kotiranta? Jakka menet annan pysähtyä se vähän, ei sitä hakeutua. Kyllä se tänne viittaa, tuonne päin. Tässä minulle on nuo ystävät rakentaneet kartan ja nuppineulolla merkinneet kivet ja karikot ja saaret. Saaret on laitettu semmoisen pienen teippipalasen kanssa, vai mitä se mahtaa olla.
Niin tästä minä lähden tästä rannasta. Ja sitten kun minä seuraan näitä merkkiä. Tuossa on ensimmäinen matalikko. Tuossa on toinen matalikko. Ja sitten se menee aina tänne. Täällä päin on yksi matalikko kanssa. Tässä on aika monta niitä. Sitten tässä on ne saaret. Nuo korkeat saaret, Jörkoppenit nimeltään. Ja sen edessä on matalikko. Ja siellä välissä on matalikko tuolla. Ja tuossa on Takimainen Jörkoppeni. Ja sitten sen takana on yksi kallioluoto tuolla, mitkä on niitä onkipaikkoja kanssa. Nämä on sellaisen tuulen sattuessa, että tuulee täältä maalta päin. Niin silloin on nämä rannat niin kuin helpompi liikkua, kun ei käy aallokkorantaa. Mutta sitten kun on itätuuli ja kaakkoistuuli, niin silloin on tämä ranta täällä taas suojainen ranta. Ja sitten minä sitä seuraan aina tänne niemen kärkeen astikka. Se on Sirneesin niemeksi sanovat sitä. Pari kesäkuukautta Johan Venninen kalastelee intohimoisesti. Hän täyttää pian 90 vuotta. 2 tapaturmaa aiheutti sokeuden. Puolet elämästään hän on ollut täysin sokea. Aluksi Venninen uskalsi veneellään vain muutaman metrin irti rannasta. Sitkeällä vuosien harjoittelulla hän soutaa nyt helposti 5-6 kilometrin päähän kotirannasta merelle. Vaan tavallista torkkumista, jos ei kalaa tule. No sitten taas kun soutelee, niin siinä menee aika monta kertaa menee useampi tunti souvellessa ennen kuin löytää sellaisen paikan, mistä rupeaa sitten kalaa saamaan. Sitten täytyy välillä kuunnella ääniä, että mistä päin kuuluu, milloin kuuluu noita metsän ääniä, niin kuin metsälinnun ääniä ja sitten taas milloin kuuluu jotakin työn ääniä tai sellaisia jostakin, niin sitten täytyy koittaa kompassista siitä aina katsoa välillä, että mistä päin se mahdollisesti tulee. Ja siitä osaa siitä arvioida, että missä päin on kotiranta. Kyllä se pelottaa, kyllä siinä se pelon tunne tulee. Sitten teillä on omia suuntimalaitteita myöskin täällä. Niin, minulla on tuo ratio, jolla minä sitä suuntaa pidän silloin, kun löydän sellaisen aseman. Ja jos löydän niin kuin lähtökohta on estää sellainen, että pitää tietää, missä on tuttu paikka. Sitten kun minä saan tutun paikan, sitten minä voin suunnistaa ratio, mutta tässä. Tuo ei anna. Tavallisesti venäläinen ratio antaa. Joo, tuossa. Mitä te sen perusteella tiedätte? No, kompassista kun minä katson, missä päin on nyt pohjoinen ja sitten minä suunnistelen, arvostelen, että minne päin on nyt sitten mentävä, niin sitten minä tähän asetan sen mukaan, että tämä kuolokohta on siinä suunnassa, minne minä aion mennä. Ja sitten kun minä souvan, niin jos se pikkasenkin kääntää sivuun, niin minä aina sen mukaan sitten koitan vaan hakea tuon pimeän kohdan. Ja sitten kun tulee sellainen paikka vastaan,
tavallisesti, jos on tyyntä, ihan tyyntä, niin silloin on kaikki helpompi mennä tämän kanssa, mutta jos tuulee, niin silloin se voi viiä sivuun aika paljon. Jos on ihan tyyntä, niin sitten menee, että keula tömähtää vaan kallioon sitten. Sitten tietää, että missä on. Sillä tavalla se aina sattuu. Tässä minulla on kaikuluotain sitten, jolla mennä pohjan syvyyden. Tässä näin. Sitten tässä on ankuri, joka lasketaan sitten veteen. Tässä ei nyt voi laskea, kun on pohja niin lähellä. Mutta sitten siinä oli pohja. Pohja oli lähellä. Milloin se rupeaa piippaamaan? Se rupeaa piippaamaan sitten, kun virran laitan päällä tuolla syvemmällä vedellä ja sitten kun tulee rantaa, sitten se rupeaa. Sitten kun se tapaa pohjan, silloin se tulee. Noin. Silloin kun ollaan syvällä vedellä, se on hiljaa, mutta sitten kun souva niin paljon, että se tulee ranta vastaan, tai matalikko sitten se rupeaa. Noin. Kun on löytynyt hyvä onkipaikka, Venninen ankkuroi piippausmerkki pojun paikalleen. Vaikka vene ajelehtii, pojun ääni määrätyin väliajoin ilmoittaa, missä oli lähtöpaikka.